Oi, oi. Katsotaan, miten tää toimii taas kerran. Laitetaan video täältä päälle eka, niin sitten voidaan laittaa kunnon intro. No niin, jes. Mahtavaa. Mä olen tosiaan Nikolas Vuorio. Ja tää, mitä katsot juuri tällä hetkellä tai kuuntelet, olisi missä liet. Ja näin, niin on Tai jotain podcast, jonka löysit Spotifysta tai YouTubesta tai en mä kyllä tiedä, voi kai jostain muualtakin löytää. Ne on ne yleisimmät formaatit. Tosiaan tässä on tullut vähän taukoa. Mut mä en lähde siitä puhua alkuun. Koska musta tuntuu, että se ei toimi. Helpottaakseni muuten ääniradan synkkaamista, niin mä otan läpi nyt kun mä muistan. Kaunista. Anteeksi kaikille, joilla oli kuulokkeet, tai en mä tiedä oliko se edes paha ääni. Ei se kai paha ääni edes oo. Ei se mun mielestä oo. Tosiaan tänään on 13. perjantai. No kyllä. Lokakuuta 2023. Kello on, itse asiassa kello on kans 11 yli 10. 11 minuuttia yli 10 aamulla. Ja mulla on vapaa päivä tosiaan. Mulla oli näyttöviikko tällä viikolla, jolloin mulla oli maanantaina ja tiistaina näytöt. Molempina päivinä yksi näyttö. Maanantain näyttö tuntui menneen plörinäksi vähän jotenkin. Tiistain ei. Tai että se tuntui menee ihan hyvin. Ja sitten keskiviikko mulla oli palautekeskustelu. Se mun vastuuopettajan kanssa, joka on niinku opettanut tämän kurssin, tämän jakson mulle kokonaan. Niin se totesi, että niinku ei tää edes mennyt plörinäksi. Tässä on niinku joku miinus joo, mutta semmonen siis, jonka mä tiedostin ja siksi se ärsyttikin enemmän ja meni mun mielestä plörinäksi, koska mä tiedostin ne ja mä tiesin, että mä olisin pystynyt parempaa, mutta sit mä itse käytännössä luovutin, joka on se niinku tyhmin lopputulos tossa. Et mieluummin se, että sä et osaa ja näin, mut ei silleen, että sä luovutat. Mut niin, ja mä en saanut edes siitä silleen miinusta. Ja opettaja totesi, että mä pääsen kirkkaalla vitosella läpi. Että ei se sitten ollutkaan niin paha. Että joo, mä olin vaan tottunut siihen, että aina ei ole ihan täydellisesti. Että joku juttu puuttuu tai näin yläasteella siis jossain niinku hissassa. Joku juttu ei ollutkaan niin täydellisesti ja niinku tähän tyyliin. Mut nyt kun amis, niin vähän eri kriteerit, vähän eri asiat, mitä vaaditaan ja näin poispäin, niin sit se on niinku helppo vitonen. Amisasteikolla siis on arvosanat 0–5 ja 1 riittää, että sä pääset läpi. Että se on niinku se välttävä. Ja 5 on tietenkin 10 niinku kouluarvosanoissa, niinku peruskouluarvosanoissa. Joo. Niin se keskiviikko palautekeskustelun jälkeen, joka sekin oli etänä, niin meikä on vapaalla ollut. Ja sit meikä sit extempore ja hyvissä ajan mä koodisin jo tiistaina sinne. Kun mä asuin perhekodissa tosiaan, musta varmaan kun mä kerroin ekassa jaksossa siitä, niin mä laitoin viestiä sille mun perhekodin tädille, että kun mulla on nyt näitä vapaapäiviä tässä, ja tylsää näin, että ois kiva nähdä ja päästä kertoa vähän, mitä tässä kaikkea on ollut. Koska mä en ollut häntä nähnyt sit sen koommin, kun mä sieltä lähdin. Niin kun jouduin lähteä, eli se oli 2021. Mun mielestä se oli siinä niin jossain kesä-heinäkuussa. Tai siinä vaihteessa. Siinä kumminkin silleen niin kesällä, keskellä kesää. Joo. Jossain siinä joo. Se oli, mä tosiaan asuin siellä puoli vuotta. Mä muutin niin 2021 tammikuussa sinne. Eli jossain siinä heinäkuun alussa muistaakseni. Mä muutettiin takaisin tänne. Ja sit sen koommin ei oo tullut nähtyä ja näin.
hän asuu kumminkin tuolla ihan Espoon pohjoisimmassa perimmäisissä osissa ja näin. Niin päädyin hän näkee ja siis oli aivan ihanaa. Siis hän oli tehnyt erikseen mua varten pannareita, kun mä tulin sinne. Ja hän siis teki usein pannaria niin kuin silloin, kun mä siellä asuin. Siis se ekaksikin hyvä pannaria, tietenkin. Ja ja hyvät keskustelut oli ja näin. Ja siis mä kerroin käytöstä aika lailla kaiken melkeinpä. Silleen, että just kun mä olin sieltä 7-8 luokan välisenä kesänä joku karva taas tässä. Niin, kesänä muuttunut pois, että kun 8-luokka alkuun, sehän meni ihan päädyttiin, että mulla tuli niitä poissaoloja just ja lintsaamisia ja jaksaminen meni ja masennus vaan paheni siinä, mutta kumminkin siinä 8-luokan joulukuussa tuli se ihme ja näin. Ja sitten siitä pari kuukautta niin mä olin parantunut siitä masennuksesta. Niin mä kerroin sen tietenkin ja sitten muutenkin, että miten tässä menee ja miten on mennyt ja sitten tuli rupeteltua kaikkea muutakin, että miten siellä perhekodissa ja sitten jotain muisteltua vanhojakin, mitä siellä oltiin, niitä aikoja, kun mä asuin siellä ja tämmöistä. Se oli aivan ihanaa. Mä toin hänelle suklaarasian kanssa, kun en mä vittinyt sen tyhjin käsin mennä ja sitten sai hyvä pannaria, niin ai että. Mut joo, todettiin, että voisin mä kyllä siellä useamminkin käydä tyylillä. Ja joo. Siis aivan ihana ihminen ja aivan ihana hetki. Ja siellä asui tällä hetkellä pari nuorta hänen luonansa. Ja toki oli kipeänä, niin he omissa oloissaan vähän kipeänä. Ja näin, niin en heitä nähnyt, mutta ei se ollut kyllä mun tarkoitus onneksi, niin se ei haitannut. Tai mitä se olisi haitannut. Mutta joo. Tää on vähän tämmönen podcast, jossa mä tänään tälleen vähän kerron jotain epämääräisesti, mutta semmoisella hyvällä vibilla, että kun mulla ei ole ollut paljon semmonen kertomisfiilis tai niin paljon puhumisfiilis, että mä oon tällä hetkellä ollut tosi paljon vaan mun oman mielen sisällä ja ajatellut asioita, siis ajatellut tosi laajalti kaikkea mun ympäröivää ja ehkä eniten mun pään sisästä, että mitä mun päässä liikkuu, miten se toimii, mitä mä tykkään, mitä mä ajattelen ja miten se toimii, miten se mun pää toimii, että niin. Joo, mä kirjoitin tällekin podcast-jaksolle vähän toisia ranskalaisia viivoja tohon, että mä saan jostain sitten kiinni. Miksi mulla on äänet päällä? En tiedä. Koneessa. Siinä tuli WhatsApp-viesti, niin sit siitä tulee. Muusta ei onneksi tuu. Mut joo. Joo, no mennään tolla. Mitäköhän mä täältä ottaisin vaikka seuraavaksi? No toi miten menee? Tuli aika vähän silleen tossa, että silleen ihan hyvin. Ja sit mulla on tossa heti perjan koulu. Niin ihan hyvin menee. Ja mä ehkä päädyn tässä aika hyvin kertoa tästä tämän koko podcastin aikana sen, että miten tästä menee ja mitä kuuluu ja tämmöstä. Niin tolleen pelkästään tuohon vastaaminen on vaikeeta ilman näitä ranskalaisia viivoja, mutta se vastaus kumminkin karttuu tästä podcastin aikana aika varmasti. Koulu. Tosiaan sai 5 ekasta kurssista. Voin olla ylpeä itsestäni, olen ihan saakelin ylpeä itsestäni. Eka media-alan kurssi ja 5 plus. Mulla tosiaan oli nytten media-alalla toimiminen kurssi.
Ja mulla seuraavaksi olisi pitänyt nyt syysloman jälkeen alkaa mediamateriaalin tekeminen kurssi. Mutta koska se sisältää pääasiassa niinku kuvaamista ja just videon kuvaamista ja videoeditointia ja videokäsittelyä ja näin, koska meillä oli tuossa viime jaksossa just kun me käytiin noita alustoja läpi, niin kun työskentelyalustoja läpi, niin me käytiin niin kun kuvan käsittelyä ja kuvan tekoa ja niin kun tälleen silleen ei liikkuvaa kuvaan liittyvää asiaa, tosi oudosti sanottu, mutta joo, tosi paljon. Niin sit ja sit siinä seuraavassa jaksossa suurin osa asioista liittyy videoon ja näin. Ja koska mä tosiaan oon tehnyt näitä videoita, tai niitä videoita, tää podcast ei nyt ihan mene silleen siihen asiaan, mutta kumminkin, niin me sitten teki selvittelyä ja ainoa käytännössä mitä multa puuttui ja haluttiin näyttöä oli järkkärin käsittelyä, koska mulla ei ikinä ollut järkkäriä ja valokuvien ottoa ja niiden käsittelyä. Joten 1 viikko tossa, niin meillä oli viikko aikaa duunata. Silleen maanantain sain kameran ja sitä seuraava viikon tiistaina mulla piti olla silleen kansiossa ne mun materiaalit, mitä mä halusin siihen. Näyttää sille opettajalle. Ekaksi pääsin näytöstä läpi, niin kuin etukäteistä näytöstä. Eli nyt mulla ei ole mediamateriaalin tekeminen kurssi seuraavaksi, vaan mulla on jo dokumentaarinen tuotantokurssi. Joka mun mielestä on tosi mielenkiintoinen, koska mä oon aika niin silleen dokumenttityylillä halunnut vähän silleen tehdä niitä mun vlogeja. Silleen just sitä Protuleidy-vlogia ja Tubekon vlogia ja aika lailla kaikki nuo vlogit, joissa mä olin niin seikkailee niissä Nikitan kuvauksissakin ja näet silleen aika lailla suurin osa näistä on ollut vähän semmoista, niin ei vähän vaan on ollut semmoista just dokumenttityylistä. Siis niinku, enemmän niissä on vlogityyliä kuin dokumentti, mutta mä oon halunnut ne dokumentoida niinku itselleni tyylillä. En tiedä, tuliko tosta mitään järkevää, mutta no, ainakin jotain. Selitin, sössötin, lol. Ja näin. Ja sit mä kävin siinä päivänä, kun mä sain sen kameran. Eli yksi maanantai mä kävin tässä lähellä vähän metsässä kävelee. Mä asun Espoossa tosiaan sen verran mettässä, että täällä on lähellä mettää ja näin. Semmoista jokea pitkin. Niin no voimme sen kertoa. Niin, Klimpsin jokea pitkin. Se ei ole tästä pitkän matkan päässä. Niin niin mä otin kameran ja lähdin sinne. Kävelee. Ja 2 asiaa, mitä mä vihaan, tai silleen en tykkää, tai toista asiaa, niistä mä vihaan. Se, mitä mä vihaan, on kävely. Ja toinen asia, mistä mä en tykkää, on luontokuvaaminen. Luontokuvaaminen siksi, koska mä en jotenkin osaa. Että silleen mä niin kun osaan silleen objekteja, ihmisiä, asioita kuvata tyylillä ja silleen niin kuin kaupunkia ja näin. Mut kun mennään metsään, niin siellä on samaan aikaan niin paljon kaikkea ja niin paljon, mut ei kaikkea. Niin sit mä en osaa kuvata sitä. Ja sit se valokin on niin kuin oma asiansa siellä ja kaikki niin kuin en tykkää. Mut mä lähdin silti ja mä lähdin kävelemään. Mä kävelin joku 3 kilsaa, se ei ole paljon. Mutta niinku, vaikka se ei paljon, niin se on silleen niinku reilu 3 kilsaa mä kävelin. Ja mä olin siellä joku reilu tunnin mä olin, oliko mä jopa 2. Taisi olla, koska mä pysähdyin silleen muutama askeleen jälkeen aina kuvaamaan jotain ihan randomia. Ja osasta tuli ihan ok kuvia, osasta tuli ei ok kuvia, silleen jotain vaan. Ja näin. Niistä tuli vaan jotain. Mut sen verran mä sain kuvattua, että pääsin näytöstä läpi. Toki mä kävin kyllä myöhemmin kuvaa jotain ja tälleen. Muun muassa siellä Helsingin yliopistolla, kun se on valattu nyt, niin mä kävin siellä kuvaamassa.
Nyt tulee paljon asiaa näköjään tonne yhteen ryhmään. Se pitäisi varmaan mykistää. Mut näin nyt lähettäisiin sitten säätää. Mut niin. Ja toki mulla oli musiikit korvilla ja näin, mut mä vedin linjan, että mä en käytä puhelinta. Niin mä taisin tasan kerran kesken sen niinku kävelyn ottaa puhelimen, kun siinä oli semmonen hauska spotti. Silleen, että siellä oli joku saakilin rantatuoli. Vaan yhtäkkiä matkan varalla, ja se oli silleen luonnonsuojelualuetta, niin se oli silleen, okei, lol, ja näin. Ja näin. Mut muuten mä en tainnut edes ottaa. Et mä otin mangan mukaan, mä otin Naruton mukaan. Ja mä pysähdyin siellä yhdellä semmosella pienellä sillalla. Jossa oli vähän liikettä, niin jossa oli liikettä. Ja istahdin siihen lukemaan. Siksi aikaa, kun ulkona oli vielä valoa. Kello oli kumminkin niinku joku 6-7 välillä. Silleen, että sitä valoa ei kauaa ollut. Niin mä taisin istua siinä, oliko joku puoli tuntia ainakin, siis lukemassa. Ja se oli mukavaa. Sitten meni yksi koiran ulkoiluttaja. Se oli semmonen siis kapea, pieni. Siinä olisi ollut siis silleen muutamisen 10 metrin päässä. Siis vähintään joku 40 metriä päässä. Semmoinen isompi silta, josta pääsee niinku ihan huolella paljon niinku silleen suoraan ajaa pyörällä ja kaikkea tämmöistä. Niinku, ja näin. Ja sit se oli semmoinen niinku metsäpolkusilta tyylillä. Kyllä te ehkä hiffaatte niinku semmoinen lankkuhomma. Kumminkin silleen, että siitä käveli ja se kesti ja se oli niinku tukeva ja näin. Ja niin se koira ulkoilutteli siitä, ja koska se oli silleen kapea, niin se oli alkuun silleen, että niinku, vaikka mulla oli kuulokkeet päästä, niin tietenkin mä huomasin, että se oli silleen koiralle silleen, että nyt mennään tästä sivusta, eikä häiritä tyyppiä, että sillä on niinku, tosi niinku hyvää energiaa anto, että silleen supporttas, että meikä lukee siellä. Tosi oudosti taas sanottu, mut niin. Ja sit mä olin vaan silleen, että ei haittaa, että niinku, voin tervehtiä kyllä koiraa, en ole allerginen ja näin tyylillä. Ja sit ne meni siitä ohi ja sain nopea vähän rapsuttaa ja näin. Se oli se koira, se oli joku, onko se nyt kultainen noutaja, joo. Koska ei se alla Paradorin noutaja ollut. Joku noutaja, semmonen valkoinen. Semmonen valkoinen, joo. Joo. Ja sit siitä tuli yksi pyöräilijä. Se oli vähän silleen ok, koska siinä on silleen, että sun pitää mennä, tuolla on tie. Ja sit siellä toisella puolella on tie. Ja sit mä nyt koitan niinku sanallisesti tai tällä kuvailla sitä mahdollisimman hyvin, mutta te voitte kans videolta katsoa näitä mun huitomisia, vaikka en mä tiedä, saaks niistä yhtään sen parempia selvää. Ja kumminkin tie tietenkin, ja sit siinä välissä on se joki, niin sit siinä on semmonen pieni polku alaspäin, silleen, että sitä ei voi pyöräillä niinku siitä yli ja näin, vaan sillä sieltä taluttaen, ja sit niinku taluttaa se ja sit mä tietenkin väistin ja näin, mutta ja näin. Silläkin oli ihan hyvä vibes. Sitten mä mietin, että miksei niinku silloin on niinku muutama 10 metri siitä, josta voisi niinku silleen, se olisi päässyt nopeammin siitä mun ohi, jos se olisi kiertänyt sieltä suoralta, koska sen ei olisi tarvinnut edes nousta pyörän selästä. Mut joo, niin se oli mukavaa. Mä olin tosi omissa ajatuksissa siellä ja keskityin vaan siihen olemiseen. Se oli tosi jees. Samalla mä oon tässä myös kaikki mun Snapin seurat on saattanut huomata, että Snappiin ei ole tullut niin paljon kontenttia, mitä yleensä on tullut. Niin mä oon ihan tietoisesti vähentänyt sillä en vaan Snapin, vaan ylipäätään niin kuin mun puhelimen käyttöä. Että kun me ihmiset haetaan tällä hetkellä niin paljon helppoa semmoista dopamiinia ja niin kuin onko se vaan dopamiini on
niinku, tiedätkö, niinku, jotain hyvää oloa, jotain kivaa sieltä puhelimesta. Näin. Koska se on helppoa ja kivaa. Niin musta tuntuu, että mä oon ollut ihan liikaa puhelimella. Ja niin kun sen huomaa, että tietää kyllä, että se ei tee hyvää. Etenkin näin ADHD-ihmisenä, niin se niin kun ainakin henkilökohtaisesti siis, niin sen huomaa vielä vahvemmin, että sen puhelimen ottaa, vaikka sillä ei olisi mitään tekemistä. Ja sit mä menen jotain scrollaavaan, joka on täysin turhanpäiväistä, koska mulla ei ole mitään tarvetta siihen, mulla ei ole parhaimmillaan kiinnostusta siihen, mutta koska mä koitan etsiä sitä helppoa, nopeata dopamiinin lähdettä, niin mä otan sen ja koitan etsiä sitä. Vaikka sen ei pitäisi olla niin, että mä tarviin sitä dopamiinia näin koko aika, että mä joutuisin sen puhelimen ottaa vähän väliä niin kun, ja olla sillä. Niin kun, siis mun puhelinaika oli, niin kun se keskiarvo oli silloin siis joku 7-8 tuntia, siis pahimmillaan 8 tuntia päivässä, niin kun viikon keskiarvo, joka on ihan saatanasti. Ja siis joo, mä tiedän, että jollain on vielä enemmän ja näin. Ja niin kun, ja siis mä en nyt tuomitse ketään, jos jollain on enemmän ruutuaikaa kuin mulla tai vähemmän, koska se on niin yksilöityä se, että minkä itse kokee olevan liikaa. Et kunhan se on sun mielestä sopusuhtainen määrä, että jos sä et omasta mielestä ole liikaa puhelimella, niin se on niinku, kaikki on ok. Että kunhan sä itse tiedostat sen paljon sä oot puhelimella, ja kunhan sä tiedostat sen, että ei se häiritse sun tekemistä ja olemista ja näin, niin se on ok ihan sama kuin paljon sä oot sillä. Mutta mä itse henkilökohtaisesti huomasin, että se häiritsee mun tekemistä niin paljon. Ja niinku, niin mä vähensin sitten viikko viikolta silleen, että mulla oli niinku, silloin kun mä aloitin sen, niin mulla oli joku 7 tuntia ja jotain 50 minuuttia taisi olla se keskiarvo niin kuin viikossa, niin kuin se ruutuaika. Sitten mä tiputin sen johonkin 6 tuntia, vähän yli 6 tuntia, niin kuin seuraavalla viikolla oli keskiarvo vähän yli 6 tuntia, joku 6 tuntia ja 10 tai 20 minuuttia tai semmoista. Ja sitä seuraavalla viikolla sen keskiarvo mun mielestä jopa alle 5 tuntia. Joka mun mielestä on aika hyvä suoritus. Siihen nähden, että 2 viikkoa sitten vielä, niin mun keskiarvo oli ollut melkein 8 tuntia päivässä. Ja toki niitä päiviä jo tuli, jolloin mä olin ollut edelleen joku 7 tuntia puhelimella päivässä. Mutta sitten mä sain kumminkin päiviä, jolloin mä olin vaan joku 4 tuntia tai 3 tuntia niin kuin puhelimella päivässä. Ja se ei ollut edes silleen, että mulla olisi ollut koko aika ja koko päivä tekemistä, vaan silleen, että vaikka mulla olisi ollut tylsä päivä, niin mä tietoisesti tein sen, niin kuin, että miksi mä käyttäisin tuota puhelinta. Miksi mä etsisin sen kautta helppoa dopamiinia. Tämä maailma ympäröi, niin kuin tämä meidän ympäröivä maailma, niin täältä saa muualtakin sitä dopamiinia. Se ei ole välttämättä niin helppoa, mutta sen saa. Ja se on kivaa ja näin, että ei aina täydy tyytyä siihen helpoimpaan. Ei aina tarvii niinku ottaa sitä helpointa. Et aina voi vähän haastaa itteensä. Ja siis niinku, sehän se siinä on. Ja toihan niinku just liittyy kans muuhunkin toi, niinku, ettei mene aina helpommalla. Et tää on siis mun niinku oma catchaama sellainen viisaus. Ihan varmaan siis joku filosofi joskus on tämän catchannut ja ollut sillä, että wow, tiiäks, näin. Mut siis, sehän on vaan fakta, että jos sä meet aina helpommalla, niin sä itse ahdat itses nurkkaan, josta sit niin kun elämän jatkaminen on tosi vaikeeta sillä normaalilla tavalla. Niin kuin heittomerkeissä normaalilla tavalla. Niin kuin sulle normaalilla tavalla. Mikä oli sun normaali tai näin. Et esimerkkinä esim. Toimii siis jaksaminen. Siis, ei jaksaminen, vaan
No siis mulla on niinku aikaiseksi saaminen, niinku asioiden aikaiseksi saaminen. Se on vaikeeta, etenkin näin henkilökohtaisesti ADHD-ihmisellä. Tää nyt jotenkin painottuu tämmöiseen ADHD-teemaan tää jakso näköjään, mutta ei se haittaa. Mä nyt hömpötän vaan. Enkä koeta ottaa sen enempää tästä painetta tai näin. Joku sit kuuntelee tätä tai sitten ei kuuntele. Ei mulla ole niin väliä. Niin aikaiseksi saaminen, niin ainahan se on paljon helpompaa olla, että joo, että niin esimerkiksi, että mun pitäisi tehdä joku, että mun pitäisi lähteä johonkin tai siivoa tai tehdä töitä niin koneella tai jotain tämmöistä, niin tosi helposti on silleen, että no mä teen sen myöhemmin, mä teen sen kohta, silleen, että sä et tee sitä silloin, kun olisi se fiksu aika, ja koska siis sä kyllä tiedät, sulla tulee se mieleen just silloin, kun olisi paras aika tehdä se. Sä tiedät kyllä, kun olisi paras hetki tehdä se, mutta sä tietoisesti lykkäät sen myöhemmälle, koska se aikaansaaminen niin on silleen, että no en mä jaksa saada aikaiseksi. Ja näin, vaikka sulla olisi jaksamista. Silleen, että niin tilanne ei ole se, että sulla ei olisi jaksamista silleen, vai että sulla voisi olla jaksamista, mutta se sun aikaiseksi saaminen. Se haastaa sua, ja sit sä et saa aikaiseksi. Vaan sä jäät vetkuilemaan mieluummin. Kuten mä teen monesti. Kuten tämän podcastinkin vähän niin kuin tein. Mä vetkuilen tätä ainakin muutama viikkoa tässä, että tämmöisen podcastin mä haluaisin tehdä, tai vähän tämän tyylisen. Ja no nyt mä sitten teen sen, se on se pääpointti. Niin kun, jos tilanne on se, että sulla on niin kun esimerkiksi tällä hetkellä, niin kun tää on niin kun ihan vaan tämmönen niin kun random numero, sillä 8 asiaa päivässä, niin kun, jotka sun pitää saada aikaiseksi tehtyä, ja se on niin kun se sun keskiarvo, ja niin kun sä oot jaksanut sitä ja näin. Mut sä oot, niin kun jaksat sä aikaan semmonen näin. Mut sit niin kun, vähän tulee esimerkiksi niin kun jaksaminen ei ole niin helpolla, mutta sä tiedät kyllä kykenevässä siihen. Mutta sä helposti otat sen, että no, mä jätän ton myöhemmälle tai jätän tekemättä tai niin kun keksit jonkun huonon takaisin sille, miksi sä et tee sitä nytten. Jolloin sä teet enää niin kun 7 asiaa päivässä. Jos sä teet sen kerran, että niin kun se aikaansaamisen takia, että vetkuilee etkä tekään sitä, niin sä teet sen tosi helposti uudelleen. Sitten sulla on enää 6 asiaa päivässä, jotka sä teet. Sitten 5, sitten 4. Sitten kun sä tajut, että sä et tee paljon mitään, ja että sun aikaiseksi saaminen on vaikea, ja ne asiat on jäänyt rästiin, mitä sun olisin pitänyt tehdä, niin jos sen tajuu siinä kohtaa, kun niitä asioita on enää joku 2, 3. 1 on se ihan pahin tilanne, mutta silleen niin kuin joku 3 on tosi vähän. Niin kuin tässä esimerkiksi siis. Koska se on siitä 8 tosi pieni murto-osa. Tai tosi pieni osa. Niin siitä se, että sä lähet tekemään lisää, niin kuin että sä saat aikaiseksi tehdä enemmän kuin mihin sä olit itse asiassa laittanut. Että sä olit totutellut siihen, että sä teet sen 4 asiaa enää päivässä, sen 8 sijasta. Niin se, että sä lähet nostaa sen takaisin siihen 8, on tosi vaikeeta. Että sun niin kun, se, että sun pitää päättää silloin se mielen tila, että nyt mä päätän tehdä asioita. Nyt mä päätän mennä eteenpäin. Nyt mä päätän tehdä se 5 asian päivässä, vaikka mä nyt olin helpottanut elämääni ja tehnyt vain 4. Vaikka sä tiedät, ettei se toimi. Niin kun sä teet sen yhden, se tuntuu ihan vaikealta ja perseestä. On. Mut toki sä oot ylpeä sen jälkeen, kun sä oot tehnyt sen. Ja se on niin kun, se on siis seuraavankin kerran jälkeen, jos sä tosiaan et jätä sitä 5 asiaa tekemättä seuraavalla kerralla, vaan teet sen niin kuin seuraavana päivänä, että sä et päästä sitä takaisin 4 heti. Niin se tuntuu seuraavanakin päivänä ihan paskalta ja vaikealta. Ja helposti myös seuraavanakin. Mutta viikon jälkeen, niin ei ainakaan tunnu enää niin vaikealta. Se alkaa tuntua rutiinilta. Samoin, niin kuin, ja sitten omaan tahtiin niiden asioiden lisääminen siihen takaisin. Niin se on yksi kerrallaan paljon hitaampaa ja vaikeampaa kuin se asioiden jättäminen. Mutta se vaan pitää tehdä, tai muuten sä ahdat itses
sellaiseen nurkkaan, että sä et tee mitään. Tää siis pätee yhtä lailla niin kuin tossa niin kuin dopamiinin etsimisessä. Että sä oot osannut olla niinku, sä oot osannut tehdä muitakin juttuja ja oot osannut olla niinku ilman sitä puhelinta silleen, että sä et tarvista puhelinta siihen dopamiinin etsimiseen niin paljon. Mut sit sä päädytkin etsiä sitä kautta, koska niinku, niin, koska sä et jaksa muita keinoja nyt tällä hetkellä tai niinku joku muu tosi huono tekosyy kumminkin. Et, niin, ja sit sä päädyt siihen. Niin se on jo vaikeaa laittaa esimerkiksi se TikTok pois. Ja niin kuin olla vähemmän TikTokissa, koska se on tosi koukuttava applikaatio ja niin kuin sen takia itse siis tietoisesti en sitä niin kuin omista. Tai no okei, nyt mä oon laittanut pari tai jotain podcast-TikTokia. Kannattaa käydä katsoa, jos haluatte tai käytätte TikTokia, niin @nikolas.vuorio siellä. Mutta niin tietoisesti siis olen kumminkin sen TikTokin julkaisun jälkeen poistanut sen aika nopeaa, koska tiedän, että itse jään tosi helposti sinne jumiin, jään koukkuun. Ja siis kun itsellä se pilaa koko päivän, siis koko päivän, jos mä tajun jääneeni ja kattoneeni sitä puolikin tuntia, niin mä tajun, että mä en nyt tehnyt mitään muuta kuin vedellyt tätä helppoa dopamiinia täältä puoli tuntia. Siitä pois pääseminen, että se jatkaa sitä puoltakaan tuntia pidemmälle, on tosi vaikeaa. Ja se on tosi myrkyllinen applikaatio. Sen lisäksi, että siellä on niinku tosi myrkyllinen kulttuuri ylipäätään, että siellä on tosi paljon negatiivista asennetta tai näin, tai ainakin on ollut. Mun mielestä on edelleen, mutta kumminkin. Niin, niin sen lisäksi se itse algoritmi, se itse applikaatio on tosi myrkyllinen. Jonka takia mä vihaan sitä niin kuin sillä, että sisällöntuottajana tykkään kyllä, että on tullut tommoset reelsit Instagramiin ja YouTube Shorts, koska niiden kautta saa helppoja katselukertoja niin kuin, ja sen kautta helposti mainostaa siihen podcastia. Tai niin kuin näin. Mutta katsojan näkökulmasta se on ihan perseestä. Ne on ihan perseestä. Niihin pitäisi olla erillinen nappula siellä asetuksissa, että laita YouTube Shorts pois päältä. Niin kuin silleen, että ne näkyy mieluummin ne Shorts-videot semmoisina perus YouTube-videoina. Ja näin, ettei niissä ole sitä scrollausominaisuutta. Ja sama IG-reelseissä. Koska ne on niin koukuttavia. Ja mä tietoisesti jätin TikTokin jo silloin aikakausia sitten. Mä poistin sen aikakausia sitten. Siitä on niinku useampia vuosia jo, kun mä poistin sen tietoisesti, koska mä tiesin, että se ei tee mulle hyvää. Ja että se vaan häiritsee mun tekemistä ja näin. Niin se, että se tuodaan mulle kumminkin toi sama ominaisuus Instagramiin ja YouTubeen, jota mä haluan käyttää ja jota mä olen käyttänyt, niin mitä mä nyt teen? Voinko mä enää käyttää sosiaalista mediaa ilman, että mä joudun semmoiseen paikkaan, jossa joutuu noin helposti koukkuun, koska sitä vastaan pitää taistella, että sä et mene ja jää kattoo niitä, koska mä oon jäänyt. En mä voi kieltää sitä, että mä jäänyt. Mutta se on ihan perseestä se, että mä jään. Mun piti mennä YouTubeen, mun piti mennä kattoo joku uusi YouTube-video, mun piti mennä kattoo, että mitä uusia videoita on tullut ja mennä kattoo niitä. Mut sen sijaan mä oon istunut puoli tuntia kattoo niitä shortseja. Miksi? Ne on vielä ihan sillä siis okei. Ne on parempia kuin TikTok vielä. Koska niiden algoritmit on vähän huonompia, tai ainakin siis niissä ei niin paljon sisältöä kuin TikTokissa. Joka takia siitä loppuu se just sulle kohdennettu täydellinen sisältö sillä jossain määrin nopea. Että sulla tulee joku semmoinen tosi outo video tai joku paskavideo tai tälleen, josta sä oot silleen, että miksi mä katon tätä, ja sit sä päätyt siitä pois. TikTokissa, kun sitä ei tuu, niin se on vähän vaikeeta. Tai ei välttämättä tuu, niin se on vaikeeta olla sit jäämät sinne jumiin. Mutta niin sitä, sitä pitää tietoisesti taistella vastaan, koska muuten sä enemmänkin menet sinne syvään päätyyn. Ja näin. Ja siis
ajattelutyyliä, että älä ahda itsesi nurkkaan, niin mä oon käyttänyt jo kauemmin. Mä oon käyttänyt eri asioissa ja näin. Ja toi on semmonen hyvä, jota kans suosin kaikkien käyttää. Niin jaksamisessa, aikaansaamisessa, etenkin aikaansaamisessa siis, jos ei se ole jaksamisesta kiinni. Toki jos se on jaksamisesta kiinni, niin älä turhaan. Siis se on tosi turhaa, jos siis sulla on jaksaminen huonona. Ja sit sä et saa sen takia aikaiseksi. Niin älä missään nimessä tuomitse itseäsi sitä, että sä et saa silloin aikaiseksi. Koska sun tehtävä on levätä silloin. Mä teen sitä tosi helposti. Mä en voi sanoa, että mä olisin yhtään sen parempi ihminen, että mä en itseäni sillä toruisi siitä, että miksi sä et tee asioita, miksi sä et saa aikaiseksi. Se on siksi, että mä en saa aikaiseksi, kun ei mulla ole jaksamista aina. Ei tietenkään aina jaksamista. Ei aina tarvitse olla jaksamista. Ja aina on pakko, jokaisen täytyy ottaa joskus se breikki. Joku päivä on ihan hyvä, ettei tee yhtäkään niistä 8 asiasta. Mutta kunhan sen tekee silleen tietoisesti, että sen tietää, että tää on vaan tänään. Ja mä jatkan niiden asioiden tekemistä taas huomenna. Tai ylihuomenna. Silleen, että sä oot päättänyt sen, että nyt mä pidentän näin 2 päivää. Koska samaan aikaan se asioiden tekemättömyys saattaa olla vaikeaa. Ja sitten palaan siihen normiin. Että nyt mä lepään ja sit mä palaan siihen. Mutta sit saa kans pitää siitä silleen tiivistikin, että se on se just se hetki ja se päivä ja näin, kun sä palaat tekemään niitä asioita samaan normaaliin tyyliin. Suosittelen porrastamistyyliä kans, että 1 kerralla asioista ottaa takas, jos kaikki kerralla tuntuu vaikealta. Mutta pääasia aina, että yrittää, koska siis vaikka asiat tuntuisi kuinka mahdottomilta, niin mä en tiedä tällä hetkellä oikein asioita, joka olisi täysin mahdoton ihmisellä. Koska musta tuntuu, että jos on oikeasti tarpeeksi tahdonvoimaa, jos on tarpeeksi, että halua tehdä, halua näyttää, halua saada aikaiseksi, halua parantaa elämäntapaa, halua olla mielestään parempi ihminen tai kehittyä jossain asiassa, jossain tietyssä omassa asiassa. Se voi olla myös joku pikkujuttu, se voi olla joku harrastus, se voi olla liikunnan lisääminen, puhelimella olon vähentäminen tai tämmöinen, niin sun pitää päättää. Sä et voi olla sillä, että mä haluaisin tehdä näin. Jos sä toteat vaan, että mä haluaisin tehdä näin, mä haluaisin olla vähemmän puhelimella, niin sä et tuolla vähemmän puhelimella, koska sä et päätä sitä. Sun pitää päättää se asia, että nyt mä oon vähemmän puhelimella. Että ensi kerralla, kun mä otan puhelimen, niin mä mietin, että miksi mä aion käyttää sitä. Jos mulla ei tule suorilta näin jotain, että miksi mä oon käyttämässä sitä, mä laitan sen pois. Mä laitan sen suorilta pois. Jos mulla ei mitään syytä, miksi mä käyn sitä. Jos se syy olisi se, että että mulla on tylsää, mä menen sellainen Instagramia, niin ei se ole syy. Se, että sulla on viesti siellä tai jotain tämmöistä, niin se on syy. Ja siis TikTokissa, siitä ainakaan, niin siinä ei ole mitään syytä mennä sinne ja näin. Että sillä Instagramissa, en mä tiedä, mitä syytäkään silläkään käyttää. Et en mä tiedä, käytätkö itse tekosyytynä sitä, että joo, mä teen somea ja mä opiskelen mediaa ja sosiaalista mediaa, oon kiinnostunut ja näin, niin käytän sitä sen takia. Se voi olla itsellä tekosyy tai sitten se voi olla ihan toimiva syy, mutta se on se suurin syy, miksi mä itse asiassa käytän sitä. Samaan aikaan mä oon kyllä kontaktissa kanssa Instagramin kautta ja lähettää jotain random reelsia mun kaverille joskus illalla yöllä. Se on kyllä täysin turhaa paskaa, silloin pitäisi olla nukkumassa. Ja se ei ole oikeutettua. Mutta niin. Miettikää sitä, kun menette puhelimelle, että mitä te teette siellä. Miksi te teette siellä? Miksi teidän pitää olla siellä? Velottaako joku teitä käyttämään sitä? Ja näin. Joo. Ja
mä oon tosiaan ollut tässä niinku omissa mielissäni just niinku tohon tyyliin kanssa, että mulla on ollut siis jaksaminen vähän vähäisemmällä, että jotenkin toi koulu siis, kun kerrankin koulu on kivaa, siis mitä crazy paskaa sillä että niinku yläasteella se koulu ei ollut kivaa, se tekeminen, opiskelu ei ollut kivaa, ei jaksanut keskittyä, ei kivaa. Ihmiset siellä, ei kivaa, ei mukavaa, en tykkää. Joten se koko konsepti, en tykännyt ihan paskaa mun mielestä. Nyt amiksessa media-alaa opiskelen. Ihmiset siellä, mukavia, aivan mahtavia. Opiskeltavat asiat, mielenkiintoisia, haluan oppia, tykkään tehdä. Plussana vielä siis kolmas plussa, suurin plussa on se, että ihan saatana hyvää kouluruokaa. Siis jokainen, joka sanoo, että Omnian kouluruoka olisi huonoa, niin totte niirasoja ja ennakkoluuloisia, koska kaikki kouluruoka ei ole paha. Se on se Espoon Keittiöiden kouluruoka, joka on paha. Tai todistakaa mut vääräksi. Jos se parantuukin, niin mä voin tulla kyllä maistaa näin. Joo, mut Omnian kouluruoka, niin ai saakeli, se on hyvää. Kasvisruuitkin, niin osaan, siis kasvisruuitkin osaan ihan taivaallisia hyviä. Mutta niin sit kun mä tykkään siitä, niin sit mulla on enemmän intohimoa siihen, niin sit se vie tietenkin vielä enemmän energiaa. Niin se on myös taustasyy silleen, että miksi näitä podcasteja ei tullut, koska mulla ei ole ollut edes energiaa oikein puhua. Joka on tässä ollut se tosi oudoin asia tässä koko hommassa, että mähän soitan suutani aika helvetin paljon. Ja tykkään ehdottomasti puhua. Ja niin kun olen sosiaalinen ja näin. Mutta mä oon kyllä tiennyt jo jonkin aikaa, tai näin, tiedän, että mä oon ulkopuolisen näkökulmasta, mä oon ekstrovertti. Ja mä tiedostan se, että se tulee aika lailla tosta ADHDsta, että mun kyvystä innostua tosi nopeasti ja olla äänekäs ja olla just tommonen extempore, ei extempore, vaan tommonen niinkun no vähän niinku extempore, nyt mulla ei tuu sitä sanaa mieleen, mutta joo, semmonen syttyvä. Niin se on ollut tosi outoa, että no aikalaisia lähti kyllä siitä niinku protuleiristä ja näin, kun mulla tuli silloin oltua siellä hiljaa, mä saatoin puhua itse siitä jo jonkun verrankin siinä enemmän leiriä käsitelleessä podcastissa, mutta kumminkin, niin se on nyt jatkunut. Samaan aikaan se on ollut hyvä, koska silloin mä en koe semmoista pakollista tarvetta myöskään, että mun on etenkään pakko päästä puhumaan jollekin, mun on pakko niin kun soittaa vaan suuntani silleen, että ei mulla edes yleensä ollut semmoista tarvetta, että mun täytyy päästä jotain tärkeitä asioita välttämättä kertoa, vaan se, että mä vaan pääsen soittaa suutani. Se on ehkä enemmänkin semmoista niin kun energian purkamista, sosiaalisen energian purkamista, jota on kertynyt yksinolosta, niin nyt sitä ei oo ees kertynyt. Vaan mä oon tykännyt olla omissa oloissa. Mä oon lukenut ihan helvetisti Narutoa. Siis mä oon lukenut osan 70 just. Mulla on niitä on 72. Mulla on enää osat 71 ja 72 jäljellä. Se on kaunis tarina. Siis Naruto on pirun hyvää. Voin suositella lukea ja kattoo. Mä en nyt paljon kattonut, mutta siis täysin sama story on, niin voin suositella kattoo kanssa. Tai lukee mangana, kuten minä. Minä lainasin kirjastosta näppärä palvelu. Crazy näppärä, siis kelatkaa. Se on ilmanen. Sä saat kirjastokortin ilmaiseksi, paitsi jos sä hävität, niin sit se maksaa joku 5 tai 10 homma uuden. Mut niin. Ja sit sä voit vaan puhelimella varaa haluamuskirjan, joka maksaisi joku yleensä jostain 5-20. Tai jotkut kirjat yli maksaa joku 30 tai näin. Sä voit varata sen kirjastosta ilmaiseksi. Ja vaikka se olisi, tiedäks, jossain, esimerkiksi kun mä asun täällä Espoossa,
niin jos se olisi niinku ihan toisella puolella pääkaupunkiseutua jossain, tiedätkö, Itä-Helsingin kirjastossa, niin jossain itä-helsinkiläisessä kirjastossa, niin kun mä varaan sen, niin ne toimittaa se mulle ilmaiseksi tuohon mun lähikirjastoon. Espooseen saakka. Niinku törkeä nais. Ja siis mä en ole aina, joka hyödyntää, mutta silleen täällä nuorille, jotka ette hyödynnä, koska mä tiedän, että jengi ei lue paljon kirjoja. Jos sä luet kirjoja, niin shoutout sulle. Kommentoi alas, mitä sä oot viimeksi lukenut. Mangat lasketaan kanssa. Mä lasken mangat. Tai muutenkin, kerro vaikka jossain kommenteissa tai Spotifyssa siellä ajatuksia osiossa, että mitä sä oot viimeksi lukenut ja niinku kirjastokirjana tai näin. Ja sit mietit, että voisit sä lukea enemmän. Koska se on yksi noista asioista. Se on yksi noista asioista, joista saa haastaa itteensä ihan virusta. Koska se aikaansaaminen, sä tiedät, siis tää on kaikilla. Siis ei tarvitse olla mitään hito ADHD, ei tarvitse olla mitään, vaan jokaiselle ihmiselle on niinku, pääsin melkein jokaiselle, on etenkin jos se on tullut taukoa lukemisesta, niin on ihan törkyvaikeeta saada aikaiseksi, lähtää lainaa joku kirja ja tai ei, se ei ole se vaikea, vaan se, että sä vaan avaat sen ja lähdet lukea sitä. Se on se vaikea. Ja sit kun sä keskinkin, niin sä jatkat sitä. Niin haastakaa itteenne. Kokeilkaa vaikka sitä. Jos teillä muuten ei tule mitään haastattavaa mieleen itsellenne, niin joo, koska itseä täytyy koko aika haastaa. Ja mä haastoin itteeni, mä otin tälleen helpomman, koska mä tein sit kirjoittaa vaikeet, niin mä otin mangaa. Mä aloitin lukea Narutoa. Alkuisemmin on lähty sujuvasti. Sitten mä ehkä vähän innostuin siitä tarinasta ja mä luin jonain koulupäivän jälkeen silleen joku melkein 7 kpl niitä. Silleen joku 6,5 Narutoa. Kokonaan siis yhtenä päivänä. Joka tarkoittaa sitä, että mä olisin varmaan silleen yhden paksummankin kirjan saanut aika hyvää asti luettua joku 1/4 jostain Harry Potterista. Vähintään luettua siinä ajassa, niin kuin mitä mä sitä luin. Ei, enemmän. Puoleen väliin tyyliin. Dunno. Ja näin. Ja silleen kannattaa just ottaa tulee silleen, jos sä tiedät, että niin etenkin jos sulle joku lukihäiriö tai näin. Ja sä tiedät, että se niin itse tekstin, niin niiden mustien kirjaimien katsominen siltä valkoiselta paperilta sattuu silmiin tai jotain muuta tällaista. Että mulla se on tosi vaikea, että mä en meinaa pysyä rivillä. Tai siis sillä, että pysy rivin loppuun, mutta sitten kun mä menen seuraavalle, niin mä menen sekoittaa sen aina. Niin mä lykkään, että mulla on yleensä joku sormi tai viivotin tai kirjanmerkki yleensä. Kirjanmerkki on yleisin, mikä mulla siinä on pitää meikä rivillä. Niin jos sä tiedät, että se on liian vaikeaa, niin kokeile jostain helposta. Aloita lukea jotain sarjakuvia, mangaa, you name it. Voit yrittää lukea, tai sit sun ei tarvii. Vähän niin kuin tää podcast, tää on kaikille, mutta ei kenellekään. Tätä voi kuunnella, mutta ei todellakaan tarvii. Niin sä voit kuunnella mun juttuja ja ottaa niistä oppeja tai olla ottamatta ja välittämättä vittuukaan. Mä en tämmöisiä tyyppiä kuuntelisi. Joo. Ja joo. Mulla oli tästä niin kun, oma mieli. Tunne itsesi, että voit tuntea muita. Niin toi mun piti käsitellä kans niin kuin tossa äsken jollain aasinsillalla siihen hypätä, mutta mä en saanut sitä aikaiseksi, joten mä vaan menen tällä. Tolla siis mä meinaan sitä, että koska mä oon nyt ollut vähän hiljempaa ja ekaksi tää on ollut ihan helvetin outoa. Tää on ollut tosi outoa, että mä oon pystynyt tällä tasolla pysähtyä. Mä en nyt tarvinnut sitä koko aikaista menemistä silleen. Toki se osittain johtuu siitä, että mulla ei ole ollut niin paljon jaksamista siihen menemiseen ja tekemiseen. Mut niinku, niin mä oon oppinut pysähtyä. Ja mä oon samalla tullut miettineeksi, että niinku taas, että miten tää mun mieli toimii. Että kuin mä nyt yhtäkkiä pysähyn, kuin mä nyt yhtäkkiä aloitin lukea Narutoa ihan jäätävissä määrin. Okei, on mulla tullut ennenkin tommonen kirjaluku boosti. Se oli itse asiassa vuonna 2021 muistaakseni talvella.
enää nyt, se oli 2 vuotta sitten. Joo, 21. Tähän aikaan vuodesta itse asiassa. Se oli mulla Snapissa nimittäin muistoi sit just. Mulla oli se buumi minussa. Niin niin se, että miten tää taas just toimii. Ja et niinku, niin, että tutustun käytännössä lisää itseeni ja tähän mieleni toimintaan, koska jokaisella on mieli, jokainen luulee tuntevansa itsensä, mutta sitä tajuu helposti, ettei tunnekaan itteensä, kun pysähtyy paikalleen ja miettii niitä asioita. Etenkin kun sä haastat itteesi, että miksi sä teet näin. Miksi sä oot koko ajan puhelimella? Voisit sä olla vähemmän puhelimella? Niin sä toteat helposti, että mä oon aika paljon puhelimella. Mä voisin olla vähemmän puhelimella. Miksi mä en ole vähempään puhelimella? Niin sit sä tulet miettineeksi sitä, että pakeneeko jotain sinne. Tai jotain tämmöstä. Mut kumminkin. Ja mä oon käynyt tässä terapiassa kanssa tosiaan tässä viikoittain näin. Mulla on lisääntynyt niinku, ne ei oo pakko-oireet, ne on enemmänkin tik-oireita. Niinku oireita, liikkeitä, mitä ne nyt on. Niin alkanut tulee. Ja se oli siis aika todennäköisesti sekin oli tik. Se, joka siellä Protulla silloin tuli, josta mä kerroin. Ja niinku siinä mun vetämäni leiriä käsitellässä podcastissa. Ja niin. Niin sit kun se on kumminkin uusi asia, joka liittyy mun päähän, joka liittyy mun toimintaan, niin sitten on ollut semmonen, että miten tää toimii, mikä tää juttu on. Miten tän kuulus toimii, miten tän ei kuulus, miten voinko mä kontrolloida tätä. Niin kun itse reflektoin siis itseäni siinä asiassa. Vieläkään mä en tiedä paljon mitään. En vittu paljon mitään. Mulla ei tuu niitä paljon. Mulla ei tuu niitä tässä. Mulla tulee niitä tosi satunnaisesti tosi vähän. Mulla on tullut muutamia semmosia kohtauksia, semmosia hetkiä, joissa niitä tulee tosi paljon. Ne ei oo pahoja, onneksi. Ne on ihan ok. Ja ne on siis, ja ainakin jumalauta, mun terapeutti, se on Nero. Se on Nero. Koska tosiaan kun mä kerroin siinä ekassa podcastissa siitä mun itsetuhoisuudesta, että kun mulla oli niitä impulsseja, että mä en kontrolloinut itseäni tyylillä, ja siitä itsetuhoisuudesta, että mä saatoin just hakata niin mun päätä, seinä ja lattiaa, hakata itse, niin ihan itse omaa päätäni ja näin. Niin mun siis yleisin semmonen liike on se, että mä vedän mun kädet taaksepäin. Sillä, että mä vedän ne niin poispäin itsestäni. Ja näin. Niin mun terapeutin kautta me catchattiin se, että mä sain catchattyä sen, että sehän suojelee mua. Alkuun mä mietin, että mitä helvettiä, tietenkin pelottavaa, koska mä en kontrolloinut mun kehon liikkeitä. Että mulla tuli joku liike, jota mä en pystynyt tietoisesti kontrolloimaan. Niin se, että se on just päinvastainen liike, mitä mulla ennen silloin oli niitä jotain impulseja ja näin. Ja siis tietenkin se, että kontrolli, itseisen kontrolli on vaikeeta tunnekuohussa ja tunnetilanteessa. Se on normaalia. Jollain sitä on enemmän, jollain sitä on vähemmän. Sekin on kontrolloitavissa. Sen kanssa pitää vaan oppia elämään, mutta suurin mitä siinä sen kanssa ei saa tehdä on se, että sä tukahdutat ne tunteet. Sun pitää sallia itseäsi tuntea ne tunteet. Sä et saa tukahduttaa niitä, mutta sun pitää oppia kontrolloimaan sitä, että miten sä ne tunnet. Että miten sä tuot ne ulos. Koska
mä en muista, onko mä sanonut tätä podcastissa, mä en ole saattanut sanoa tätä. Mutta tosiaan, kun mä sain siis siellä Protulla avattua niitä tunnelukkoja, niin kuin siis, jotka on ollut siis, mun mielestä ne tuli ihan viimeistään siis ainakin suurin osa siitä tuli, kun mä päädyin laitokseen. Eli tos marraskuussa tulee, onko se loppupuolta marraskuusta? Ei, jossain puolissa. Jossain tuossa marraskuussa. Siitä tulee 3 vuotta täyteen, jolloin mä lukit sinne. Mulla oli silloin niitä impulsiivisuuksia ja näin. Mä lukit sinne mun tunteet ja samalla ne kans lähti. Ne semmoiset impulsiivisuudet. Koska ne oli tunteista, niin kuin ne oli tunteista niin kuin tulevia. Ne tunteet, niin kuin Liatso niitä loi niitä, niin kuin, ja näin. Niin kun ne tukautti, niin tietenkin niitä ei tullut. Mutta sillä oli omat seurauksensa. Sitten elämä oli toisella tapaa ihan vitun vaikeeta, kun ei tuntenut asioita, ei pystynyt itkeä, ei niin kuin samalla niin kuin ainakin itsellä just se niin kuin tunteiden käsittely ja niistä puhuminen niin oli paljon vaikeampaa kanssa, kun niitä ei tuntenut. Niin tos kun mä sain ne auki ja näin, niin sen jälkeen niitä impulsiiveja on tullut. Ja mä näen sen niin kuin yhteyden siinä, että se on aika todennäköisesti siihen liittyvää. Joten tämän hetken haasteena on se, että mun pitää oppia tunteen ne paremmin. Mutta sillä tapaa, että mä en sulje niitä mun tunteita uudelleen. Että mä haluan pitää nämä tunteet. Mulla on nämä tunteet vihdoin näiden kaikkien vuosien jälkeen. Tämä tuntuu siitä, että siitä on joku 10 vuotta. Mutta kumminkin. Niin mulla on taas tunnekyky. Mä tunnen asiat vahvemmin. Mä pystyn kuvailla tunteita. Mä pystyn sen kautta tehdä tätä podcastia kanssa käytännössä. Ja näin. Ja siis niin kuin silleen elää paremmin niin kuin täydellä sydämellä. Ja niin kuin nauttia asioista tietenkin. Ja kokea asiat paremmin, kun mulla on ne tunteet mukana. Mutta ääritilanteissa ne tuo vaikeuksia. Niin mun pitää oppia tuntea itseni niin, että mä tiedän, miten ne kontrolloida. Se on sit impulssit. Ja miten niiden kanssa olla, kun semmoset tulee. Ilman, että mun täytyy tukahduttaa sitä tunnetta. Koska tunteelle on aina joku syy. Ja se kuuluu puhua. Eikä ilmaista mitenkään fyysisesti. Vaikka se mun fyysinen ilmaisu on yleensä siis niin kuin, itsetuhosta on ollut. Ja on ollut nyt lähellä kans, että on mennyt palata siihen itsetuhoisuuteen. Että on huomannut, että niin kuin sen takia just eritoten niissä hetkissä kädet vetää taake, kädet vetää pois. Koska mä en halua tehdä sitä, mä en halua satuttaa itteeni. Ikinä mulla ei ole onneksi ollut sitä, että mä olisin satuttanut ketään muuta tahallani tai tietämättäni, niin kuin siis fyysisesti. Niin en ole ikinä onneksi satuttanut. Ja näin. Joka on se pääpointti, koska mä en halua satuttaa. Mä en ole ikinä halunnut satuttaa, mä en vieläkään halua satuttaa ketään. Ja mieluusti en myöskään rikkoa mitään, koska se maksaa aina rahaa. Ja sitä rahaa ei ole paljon. Niin kuin sitä ei ole loputtomia ja näin. Niin en voi rikkoakaan asioita. Niin se, että mihin sen fyysisen impulssin tunteen sitten, kun ne kädet jännittyy ja lihakset jännittyy siitä impulssista ja niin kuin tunneryöpystä, niin miten sen saa purettua ilman, että niin kuin täytyy purkaa sitä fyysisesti, tai sitten miten sen saa purettua fyysisesti niin, että se on fiksua. Tai niin kuin, että ei just tuu rikottua mitään tai satutettua ketään tai tällaista. Et yleisin hyvä on urheilu just ja liikunta, mutta mun on tosi vaikea niissä tilanteissa lähteä minnekään lenkille. Se lenkki vituttaa vaan, se lenkki vituttaa. Sato tai paisto, niin se vituttaa. Se vituttaa anyway. Any fucking way. Ja niin kuin näin. Koska mä en tykkää juosta, mä en tykkää kävellä. Se on vaan liian tylsää siis.
mun goal olisi siis se joku päivä, että että mä voisin olla joku päivä se ihminen, joka näyttää muille ihan vitun psykopaatilta, kun kävelee, oli sit metsässä tai julkisella paikalla, kävelee vaan kaikkialla, ilman musiikkia tai kuulokkeita. Se, että voi olla ilman niitä häiriöntekijöitä. Se olisi se mun goal. Eikä tietenkin ADHD-lääkkeiden kanssa. Jos joku päivä mä pystyn siihen ilman ADHD-lääkkeitä, mä oon jumalauta seuraava Jeesus. Voisinpa. En oo kumminkaan. Mut se olisi se täydellisyyspiste tietenkin. Koska se ei voi kertoa muuta kuin, että ihminen voi hyvin. Jos ihminen ei tarvi mitään dopamiinilähdettä pakokeinonaan, jos ihminen ei tarvitse musiikkia sulkemaan ajatuksiaan, koska ne huutaa, niin hän voi aika todennäköisesti ihan törkeän hyvin, jos se siis tosiaan on tietoisesti, että on kävelee ilman musiikkia ja näin. Että se ei ole sillä että sulla ei ole varaa kuulokkeisiin tyylillä ja liikkumiseen, vaan että se on tietoisesti, että että sulla on sä oot käyttänyt musiikkia, sä et ole etenkään meikän tavoin siis tykännyt liikkua kävellä mihinkään tai näin, niin se kertoo vaan siitä, että sä voit ihan helvetin hyvin. Sä voit hyvin. Se ei tarkoita sitä, että sä voisit aina hyvin. Se ei tarkoita sitä, että sä voisit aina sen jälkeen hyvin tai aina ennen sitä voinut hyvin. Mutta sä voit sillä hetkellä hyvin. Sä voit niin hyvin, että sä voit olla siellä, sä voit olla tietoisesti siellä. Sä voit olla siellä ilman musiikkia. Sä voit olla keskellä metsää täysin omissa ajatuksissasi ja niiden huutaminen ei haittaa ja häiritse sua. Koska tuntuu, että yhä useammalla ihmisellä ne ajatukset huutaa. Niin kuin oli sitten ADHD:ta tai jotain muuta mielenterveydellistä tai mielen poikkeamaa tai muuta tämmöistä, niin monilla ihmisillä ne aivot huutaa, koska ne haluaa helpompaa dopamiinia ja näin tekemistä. Niin mä haluan tällä hetkellä tuntea kans itseni, että mä oon nyt sen jälkeen, kun mä huomasin jäänen tai vähän vetäytyneen alitajuisesti itsekseni, niin sen jälkeen mä oon kanssa oksannut sen, että mä en tosiaan tunne itteeni täysin myöskään, jos siis kukaan tuntee itteensä ikinä täysin. Mutta sillä tasolla, että mä en tiedä oikein, miten mun pää toimii. Ja mä haluan sillä tasolla tietää, miten mun pää toimii. Niitä ei kaikkea tarvitse tietää. Niitä ei kaikkea tarvitse osata. Mut mä haluan tässä elämäntilanteessa oppia enemmän tuntea itsestäni. Sen verran. Jonka takia mä kans oon kyllä ihan tietoisesti jäänyt enemmän omiin oloihini sen lisäksi, että alkuun alitajuisesti jäin. Ja näin. En mä sillä täysin, että oon mä nähnyt kyllä kavereita, en mä täysin yksin ollut joka päivä koulun jälkeen tullut tänne sillä viimeisin parin kuukauden, mitä tätä podcastia ei ole tullut. Mut sillä, että että mä en oo ollut silleen, että voisiko tänään lähteä johonkin, vaan mä oon ollut silleen, että tänään ei tarvi lähteä mihinkään. Tänään sä voit olla tekemättä mitään ja pysähtyä. Lue Narutoa, älä tee mitään. Ja mä oon ollut täällä, mä oon ollut tästä näin, mä oon lukenut Narutoa paljon. Ihan helvetin paljon. Ihan vitusti liikaa. Useammat joku, en mä tiedä, oliko yhden viikon aikana, taisi olla, että mä luin joku, silloinkohan mä liian vähän, jos mä sanon 20. Olisiko niitä ollut lähemmäs 30 osaa, kun mä luin niitä niin paljon. Mut ne on niin hyviä. Jumakauden ovi. Niin joo. Ja siis sehän on vaan fakta, että jos sä et tunne itseäsi silleen päällin puolin, jos sä et esimerkiksi jos sä et tiedä asioita, mistä sä tykkäät, jos sä et tiedä tommosia perusasioita, edes jotain, mistä sä tykkäät, mistä sä pidät, mitä sä tykkäät tehdä, mikä on sun vahvuus, mikä on sun luonnepiirre vahvuus, mikä on sun luonnepiirre heikkous, mikä on sun yleinen joku heikkous. Jos sä et tiedä, jos sä et tunne itseäsi, ja jos sä et pysty
Just niinku yhtä lailla, niinku, jos sä et just pysty pysähtyä edes 9 päiväksi tietoisesti itseksesi olemaan, ilman että sä tarvit mitään TikTokia tai niinku edes puhelinta, parhaimmillaan edes puhelinta, niinku, niin jos sä et pysty siihen, että sä voit pysähtyä 9 päiväksi itseksesi, tai 9 iltapäiväksi koulun jälkeen itseksesi, sitä ei tarvitse olla täysin ilman puhelin, mutta silleen, että sä kumminkin pääosan siitä ajasta teet jotain muuta niin kuin itsekseksi, että sä esimerkiksi luet, sä päätät lähteä kävelemään, sä päätät lähteä tanssiin, sä päätät lähteä pyöräilemään täysin itseksesi. Vaan ajattelee asioita. Niin jos sä et pysty olla just itseskaan, jos sä et pysty niinku tuntee, niinku, jos sä et vaan tunne itseesi, niin sä et voi tuntea ihmisiä sun ympärillä oikeasti. Koska samaan aikaan, miten jonkun pitäisi pystyä tuntea sut, jos sä et tunne itseäsi. Jokainen, ja siis ei, niinku, eihän yksikään ihminen tunte toista ihmistä samalla lailla kuin joku toinen. Tää on lainattu Joovai podcastilta Kannulta, mä käytän tätä samaa. Silloin oli siis mielikuvademonstraationa siis se, että jos mä annan tehtäväksi esimerkiksi nyt, mulla on eri luku kuin hänellä, niin kuin 20 mun läheiselle ihmiselle, silleen, niin kuin sukulaisille, kaverille, perheenjäsenelle tai niin kuin näin. Jos mä antaisin jokaiselle tehtäväksi kirjoittaa jonkun X-sanamäärän esseen tyylillä, että millainen ihminen mä oon heidän näkökulmastaan. Ja sitten kirjoittaisin tietenkin yhden itse. Niin niissä olisi jokaisessa jotain samoja piirteitä. Ainakin jonkun toisen kanssa. Mahdollisesti niissä on kaikissa jotain samoja piirteitä. Mutta pääasiassa noin jokainen teksti ihan vitun erilaisia. Yksikään ei ole sama teksti. Yksikään ei läheskään sama teksti. Jokaisessa on jotain asioita. Niinku jopa 100 tai 200 sanan niinku esseessä. Se on aika vähän loppupeleissä. Niin jokainen on kumminkin kertonut aika varmasti musta ihan erilainen, mitä mä oon itsestäni kirjoittanut. Tai niinku, että siellä on asioita, joita mä en olisi maininnut. Niinku joku on saattanut kirjoittaa asioita, joita joku toinen ei. Tai joku toinen mielestä niinku, ei tullut mieleenkään kirjoittaa semmosia, koska mä en ole hänen silmistään ollut sellainen ihminen. Mutta jokainen silti heistä tuntee mut hyvin. Jokainen heistä on mulle läheinen ja jokainen on tärkeä näin. Ja mä oon saattanut itsekin kirjoittaa ihan erilainen, mitä niinku muut. Toki siellä on jotkut tietyt piirteet, että mä saatan olla niinku puhelias ja energinen ja niinku jotain tämmöistä. Mutta niinku tommosia niinku päänäkyvimpiä piirteitä lukuun ottamatta, niin kaikki muut asiat on pääasiassa aika eri. Jokainen niistä on ihan eri esseä. Melkein ihan eri ihmisestä. Mutta ne on kaikki samasta. Koska jokainen tuntee jokaisen ihmisen omanlainen. Ja samaan aikaan, jos sä et tunne itseäsi, niin ei kukaan pysty edes sillä tasolla tutustua suhun. Koska et sä silloin pysty esim. Kertoa, että mistä sä tykkäät. Tai niinku, jos sä et tiedä, mistä sä tykkäät, niin ei joku voi tietää, mistä sä tykkäät. Jos sä et pysty itsekään kertoa sitä, mistä sä tykkäät. Ja näin. Niin etenkin silleen, no mä en ole mikään vitun parisuhdeneuvoja, mulla ei ole mitään sanomista niihin, mulla ei ole mitään, tiedäks, meikä on vasta 16, mut mä nyt silti sanon, tai oikein mä sanon tälleen tosi hyvä kaveri tyylillä, että jos sulla on tosi hyvä kaveri, joku yksi tietty hyvä kaveri, joka sä haluat olla aina tyylillä, niin jos sä et tunne itseesi, niin se ei voi tarpeeksi tutustua se ihminenkään suhun. Ja sä et pysty tutustumaan muihin ihmisiin myöskään, koska sä et tunne itseesi. Se
siinä on niin paljon vaan kysymysmerkkejä ja näin, että sä et vaan pysty tutustumaan ihmiseen oikeasti kunnolla, jos sä et tunne ensin itseäsi. Sä voit tutustua päälin puolin. Sä voit tutustua hyvälläkin tapaa. Sä voit tutustua tosi vahvasti ja silleen saada ihmisestä tosi tärkeän sulle. Ja niin kun tuntee sen silleen hyvin. Mutta sä et voi oikeasti kunnolla häntä tuntea, jos sä et tunne itseäsi. Ja mieltäsi. Tai näin. Joo. Tästä tuleekin yllättävän pitkä podcast, mitä ajattelin, mutta ei se haittaa. Joo. Mutta joo. Mä tiedän, että mulla on täällä puhelimessa herätys. Mun mielestä se oli puolelta. Että mä muistan mennä syömään 11:30 siis. Niin mä laitan sen pois. Ettei se herätä meikään. Tässä, joo, se oli. Niin mä laitan sen vähän myöhemmälle. Koska ettei se häiritse meidän podcastia. Tuukiutu. Mutta joo. Tää on vähän tämmönen niin kuin Nikolaksen tajumia viisauksia hiffailuja podcast tänään. Tää podcast vaikka tuntuu, että mä en ole pitänyt mitään taukoa tässä on tullut koko ajan asiaa ja tää saattaa olla tosi sekava ja näin, koska mä pompin aiheesta aiheeseen ja asiasta toiseen. Niin tää podcast tuntuu alusta asti oikealta tehdä. Tää tuntui alusta asti. Siitä lähtien, kun mä aloitin ekan sanon, niin tää tuntui oikealta ja kivalta tehdä. Ja että tää luonnistuu. Vaikka mä en oo tehnyt siihen mitä pari kuukauteen podcastia. Joka oli mukava. Tosi mukava asia. Että tää luonnistuu ja toimii. Ja näin. Koska mä tosiaan koitan pitää tämän podcastin sellaisena, jota mä haluan. Jos mä en halua tehdä tätä, mä en tee tätä. Jos mä haluan, mä teen. Jos mä en jaksa, niin sit mä en jaksa. Mut tää on silleen mukavaa, kivaa. Musta tuntuu, että mulla on 3 päivää putkeen terapia, koska keskiviikko mulla oli terapia, kuten perus. Sitten mulla oli torstaina eilen, mä olin siellä mun perhekodin tädin luona, koska mä olin siellä about 2 tuntia. Siis, ei 2 tuntia, kun 3 tuntia siis. Niin siinä tuli jupailtua paljon. Niin ja nyt mä jupailen tässä. Niin musta tuntuu, että mulla on 3 päivää putkeen ollut terapiaa, koska mä oon kaikista puhunut tämmösiä silleen deep juttuja. Ja joo. Ja niin. Ja mulla siis tällä hetkellä just kun mä puhuin siitä itseensä nurkkaahtamisesta, niin mulla on mä oon tosi tämmöisessä hima-outfitissa, koska mä en jaksanut panostaa semmoiseen, koska tää idea on se, että mä puhun ja että mulla on hyvä olla ja sen kautta mä voin ehkä tuoda muillekin hyvää oloa tai auttaa jossain tai olla auttamatta, mutta mä voin jossain muuten niin rupatella näitä asioita itselleni, joka on hauskaa. Ja näin. Se on vaan plussa, jos joku tästä jotain saa. Mut se, että itsellä tällä hetkellä se itsensä nurkkaan ahtaaminen on silleen, että mulla on aistiyliherkkyys kanssa noussut ja lisääntynyt. Tai ainakin mä oon itse reflektoinut sitä enemmän, eli mä oon tunnistanut sitä itsessäni. Siis esimerkiksi, kun mulla on hikiset kädet, kuten nytten, niin mä tosi helposti ja vahvasti tiedostan ne. Ja mä en vaan silleen, että tämän jälkeen, kun mä oon tehnyt tämän podcastin ja näin, niin mun tekee erittäin vahvasti mieli mennä pese kädet vaan sen takia, että on hikiset ja pidän tätä mikrofonia ennen kuin mä menen esimerkiksi laittaa tätä koneelle. Tai erityisen syömään, mutta se on vielä ihan perus ja näin. Ja
näin. Ja se ei ikinä ennen ollut silleen niin tietoista, että ei mua häirinnyt se, että mun kädet oli hikiset sillä tapaa. Mut nyt se häiritsee, koska se tuntuma on niin ärsyttävä. Ja koska mä itse reflektoin itteni koko ajan vahvemmin, niin myös tämmöisiä. Ja siis mullahan on silleen, että mä en ikinä käytä farkkuja tai binderia himassa. En ikinä, ilmatta vieraita. Toki, mut riippuen vierasta, jos joku mun kaveri, niin sit toki, niin, riippuen. Mut etenkin jos mä oon tällä itsekseni, niin en pysty, koska ne farkut, kun ne ei liiku ja ne ei hengitä, niin ne on ihan vitu ahdistavat. Jossain määrin. Se, että jos mä haluan rentoutua, niin se ei anna mun, koska se kahlitsee sillä tapaa, koska niinku, ja siis mä en esim. Tiukkoja farkkoja pysty käyttämään. Ja se ei ole niinku esim. Ulkonäöllisestä syystä, vaan se on vaan sen takia, että ne on tiukat. Mä en pysty liikkuu niissä kunnolla, ja ne ei ole hirveän mukavan tuntuiset yleensä. Niin niin siksi mulla on semmoiset löysät farkut, mutta nekin niinku himassa ollessa, niin en pysty hengailemaan ne jalassa. En mä pysty silleen, että jos mä tuun sohvalle makoilemaan, niin en mä tuu makoilemaan, mä otan ne eka pois. Mä otan suoraan heti eka pois. Ja samoin binderi, jota mä pidän aina siis kun mä oon liikenteessä, tai niinku himan ulkopuolella. Jos joku ei siis tiedä mikä on binderi, niin se on kun olen tosiaan transjätkä ja joltain sekin on mennyt ohi, niin se on Venäjäs, miten se nyt kuvailisi? Se on siis onko se niinku rintaliivien niinku tyylinen homma, mut ne vaan niinku litistää rinnat silleen, että niinku ne on flätti. Ne ei näy ulkonäöllisesti sit niinku sen avulla juuri missään, joko ei lainkaan tai niinku ei ole missään. Etenkin jos on jotkut bagit vaatteet, niin ei lainkaan. Mulla vähemmän näkyy, kun mä käytän sitä. Ja näin. Niin, koska se on tiukka. Niin mä pystyn olla sen kanssa kyllä niinku muualla ja näin. Mut kun mä tuun himaan, niin mä en pysty pitämään sitä päällä. Koska se on tiukka. Ja toki himas kun on ja on paikallaan ja vaan makoilee ja näin, niin toki sit se voi alkaa hiestaa ja olla nihkeäkin ja näin. Mutta niin koska se on tiukka ja se kumminkin niin kun joissain määrin vähän sillä siinä on tietenkin se, että sitä ei esimerkiksi yöllä saa pitää sen takia, koska se on tiukka. Ja se painaa rintakehää tai niin kuin rintaa silleen, että se voi pahimmillaan pitkällä käytöllä painaa niin kuin keuhkoja ja näin. Niin sit niin en pysty pitää. Ja sit välillä niinku, nyt mulla on ollut niinku kans muualla mennessä ja liikkuessa, niin niinku, ei mulla ennen tullut sitä, mutta nyt mulla on tullut sitä, että on vaan epämukava olla niiden takia, että mulla on farkut tai jotain tämmöistä. Se, että mulla on semmoiset paksupohjaiset Converset, sillä kaikki, jotka on nähnyt mut liikenteessä ulkona siis, niin varmaan on huomannut, että mulla on semmoiset paksupohjaiset Converset, niissä on joku tommonen pohja. Ja näin, ne on mukavat, ne on kivat kengät. Mutta niiden kaa ei silleen, ne on epämukavat silleen, jos istuu niinku lattialla tai pöydällä. Jota siis niinku lattialla ja pöydällä istuminen. Niin ne on epämukavat siinä. Niin tai niinku koulussa, kun on penkillä istuu, niin ne on epämukavat sielläkin. Niinku sen pohjallisen takia, tai niinku sen paksun pohjan takia, koska se on niinku silleen tiellä. Niin mä oon alkanut käyttää mun perusvansseja taas. Vaan sen takia, koska se tuntuma on alkanut häiritä niin paljon. Ja erilaiset muut tuntumat on alkanut häiritä niin paljon, mutta mä haluan haastaa itteni ja haastaa niitä asioita, joten mä en luovuta ja mä en halua myöskään, että kukaan muukaan luovuttaisi omissa asioissaan. Nämä mun asiat saattaa olla joillekin pikkujuttuja, niin kuin heidän asioihinsa verraten, mutta joillekin mutta joillekin ihmisille heidän asioihinsa verraten, niin nämä on tosi suuri juttuja ja heillä ei ole mitään tämän tyylistä, että heidän ongelmat on jotain tosi paljon pienempiä. Ja sitten toisella ihmisellä ne on tosi paljon suurempia. Joka takia ikinä ei kuulu verrata ihmistä
jos sulla on huono olla, jos niin kun, sul on huono olla, sä inhoat itseäsi, sä niin kun, siis ylipäätään sulla on päätäynnä vaan negatiivista ajattelua, semmoinen niin kuin masentava, niin kuin sua ahistaa sun oleminen niin kuin itses tai ympäröivä maailma tai näin, niin vaikka sulla olisi niin kuin ympäröivät asiat kaikki täydellisesti tai silleen ok, että sulla on, niin kuin on varallisuus hyvä, sulla on ympärillä silleen ihmisiä, sulla on vanhemmatkin, jotka on yhdessä ja asuu sunkaan, niin kuin tälle ei ole edes niin kuin, silleen perheongelmia, niin jos sulla on huono olla, niin sä helposti katsot siinä tilanteessa, että no, mulla on huono olla, mutta tolla on huonommin. Että tolla on jotain perheongelmia, niin en mä voi valittaa. Tolla on tommoista, en mä voi valittaa. Tolla on tämmöistä, en mä voi valittaa. Älä valita, vaan hae apua. Koska jokaisella on silti oikeus hakea siihen apua ja saada sitä apua. Että niin kun, ikinä ei tarvii valittaa toki, mutta sä voit aina kysyä apua. Sä oot oikeutettu silti apuun. Valittaminen, jos se asia on semmoinen, johon sä et voi vaikuttaa, niin silloin sit mun mielestä saa valittaa. Mutta jos asia on semmoinen, johon sä voit vaikuttaa, esimerkiksi se, että ulkona on kylmä ja sä puit liian vähän vaatetta, mutta sulla oli niinku vaatetta kyllä, jota pukea. Sillä, ja sit sä et vaan pukenut. Niin sä et voi valittaa siitä, koska sä et vaan pukenut tarpeeksi vaatetta päälle. Et oisit kattonut sen säännöstä, oisit kattonut paljon ulkona lämmintä ja ottanut tarpeeksi niinku vaatetta päälle, koska meillä on enemmän kuin liian vähän. Ja näin, mutta jos esimerkiksi tilanne on se, että niin kun sulla ei ollut jotain paksumpaa takkia tällä hetkellä, edellinen oli mennyt rikki tai jäänyt pieneksi tai ei vaan oo, ja sit sulla on ulkona kylmä, niin silloin sä saat valittaa, koska sä et voi asialle mitään muuta. Mutta joo. Mut mistä tää lähti, niin mennään vähän takaisin siihen, eli se, että niin jos sulla on huono olla, jos sua ahistaa, masentaa, susta tuntuu, että sä oot riittämätön, susta tuntuu pahalta, sun tekee mieli satuttaa ja eretuta ittees, niin vaikka sun ulkopuoliset asiat ois kuin hyvin, niin se ei tarkoita sitä, että sä et saisi hakea sitä apua. Sulla on täys oikeus hakea sitä apua, koska sä et välttämättä tiedä itsekään, mistä se tulee, mistä se syy on ja miksi sä tarvit apua. Niin apua kannattaa hakea, jos on semmoinen tunne, että ei itse meinaa pärjää tai on vähänkin huono olla. Koska jokaisella ihmisellä on, niin kuin jos jokainen lähtee katsoa, että no voinko mä hommata apua, mutta kun tollakin on asiat huonommin, niin en mä voi valittaa. Tai niin kuin en mä voi hakea apua, kun ei mulla edes ole niin asiat huonosti. Niin aina jollain on asiat huonommin. Aina jollain on asiat huonommin, yhtä lailla jollain on aina asiat paremmin. Aina joku tienaa enemmän, aina jollain on parempi mielenterveys, aina jollain on parempi kroppa, aina jollain on paremmin asiat. Mutta niin on yhtä lailla huonomminkin. Niin ei pidä lähteä vertailemaan, vaan pitää keskittyä siihen, että mikä on se oma tunne. Tarvitsetko sä apua? Jos sä tarvitset, pyydä sitä rohkeasti. Jos et, niin sit sä et varmaan tarvii. Mut niin. Itse reflektoikaa itteenne, itse reflektoikaa ajatuksianne, niin kun ajatelkaa, niin kun käykää niitä ajatuksia läpi, käykää se kysymys, että miten sinä voit, miten sulla menee, niin itsellänne. Jos se on tosi vaikea vaan kysyä ja ajatella näin, tai puhua ääneen itsekseen, niin kirjoita ylös. Laitat kysymyksen, miten sulla menee. Ja sit, jos sä muuten laitat siihen joku, että mielenterveys, miten tunne itteni, mistä tykkää, jotain tämmösiä
go. Okei. Noniin. Tää päätti katkaista. En tiedä, tää taisi olla liian pitkä tämän mielestä. Jonka takia tähän tuli tämmönen... Niinku videokatsojille tuli tommonen hiljainen pätkä. Spotifys kuuntelijoille ei. Spotifys katsojille ei. Mut joo. Viimeksi tuolla tuli jotain häiriöikin tossa, jos se katkaisi, niin toivottavasti tää nyt toimii. Toivottavasti kaikki kuulee ja kaikilla kaikki hyvin ja näin. Tästä tuli tosi pitkä, jonka takia se varmaan se just katkaisi. Mutta niin. Jokaisella on oikeus hankkia apua, jos siltä tuntuu. Jokaisella on myös niin kun, oikeus olla tukena ihmiselle, joka tarvitsee apua. Mutta jokaisella on oikeus myös olla olematta tukena. Jos esimerkiksi oma elämäntilanne ei siihen pysty, jos et jaksa, niin sanot sen suoraan, koska se, että se mieluummin se, että sä sanot ihmiselle, joka käynyt pyytää sulta tukea ja apua ja että sä olisit joku keskusteluseura tai näin, että hän saisi purkaa sulle huonoa oloansa, niin kuin näin, niin jos sä et kykene siihen, että sä oot tukena, niin sano sille suoraan, kerro sille syy. Älä ole silleen, että en mä halua puhua sulle tai en mä nyt jaksa, vaan kerro sille, että niin kuin, miksi. Niin kyllä se sen ymmärtää. Ja parhaimmillaan te ymmärrätte molemmat paremmin toisianne ja näin. Ihmissuhteet on tosiaan ja oma asiansa vielä. Mä oon mennyt itse asiassa vetää Protun jatkoleiriä, joka teemana on ihmissuhteet. Ja sillä oli ihan törky mielenkiintoinen. Mä tuun ehkä tekee siitä podcastin sen jälkeen. Ehkä. Tai sitten en. Pitää katsoa. Mut itsereflektointi on asia, jota mä oon harjoittanut itse tässä tällä hetkellä tosi paljon ja vahvasti. Ja itse se, että tietää, mitä tuntee, miten kokee asiat, miten ajattelee asioista. Ja se, että tietää itse, miten itsellä menee. Onko nämä asiat hyvin? Voinko mä tarvita apua? Pakenenko mä jotain? Millä tapaa mä pakenen? Voinko mä tehdä asioille jotain? Just, että voinko mä tehdä asioille jotain? Miten mä voin tehdä niille? Jos mä en voi tehdä niille mitään, niin voiko joku auttaa mua siinä? Tai näin. Samaan aikaan tekisi meidän lopettaa tää jo tähän, koska tätä on jatkunut niin pitkään. Mutta samaan aikaan tekisi meillä jollain tasolla jatkaa, mutta samaan aikaan nyt tää juttu alkaa loppua aika täydellisesti. Joo. Mutta se omiin ajatuksiin pysähtyminen on tosi vaikeaa, koska ne omat ajatukset on laidasta laitaan tosi vahvoja. Siellä on niin positiivista kuin negatiivista. Yleensä ne negatiiviset voi vaan puskea sieltä läpi. Kun sä pysähyt, niin sulla saattaa tulla semmoista, että miksi sä pysähyit, miksi sä et tee, miksi sä niin kuin toi tekee tällä ja toi tekee tolla ja sä voisit tehdä paremmin, niin kuin toi tekee paremmin, tee säkin. Miksi et voisi olla parempi kuin toi ja niin kuin tähän tyyliin. Aina ei tarvii. Aina ei pysty. Harvoin pystyy olla niin kuin, aina jotakuta parempi. Ja aina kumminkin on joku sua paremmin suoriutuja, niin et sä voi verrata tai näin. Mutta kunhan sä suoriudut itsestä mielestä hyvin. Kunhan se itse mielestä sulla on asiat hyvin. Ja sä tiedät ne asiat, mitkä sulla on hyvin. Sä tiedostat ne asiat, joissa sulla on vaikeita tai on ollut vaikeita tai voi olla vaikeita. Jos sä tiedostat ne, se auttaa sua ihan helvetisti elämässä. Niin kuin opiskeluissa, niin ihmissuhteissa,
eritoten ihmissuhteissa, mutta niinku, siis kokonaan. Mitä nuorempana sä opit itsereflektointia ja pysähtymistä aina silloin tällöin, niin sä hoidat semmoista itsensä tuntemistyötä tosi aikaisin, tosi hyvissä ajoin. Ja oot paljon henkisesti varttuneempi ja silleen vahvempi kuin moni muu, jotka päätyy vasta edes tajumaan, että näitä asioita voi miettiä. Niin suuri osa ihmisistä tajuu vasta alkaa miettiä niitä silleen, sanoisin, että tosta niinku täysikäisyyden jälkeen, varmaan tosta niinku parikymppisenä. Jotkut ei ole ikinä pysähty miettimään niitä. Jotkut alkaa miettiä niitä heti tosi pienenä, parhaimmillaan ennen kouluun menoa, että mistä tykkää, mitä tekee, mitä haluaa ja niinku näin. Ja sitten on niinku ihmisiä siitä välivaastolta. Niin jos sä pystyt tälleen mun ikäisen nuorena ja lähteä vähän itse reflektoimaan. Ei tarvi reflektoida itse tällä tasolla, ei tarvi todellakaan. Mutta jos on tommosia pikkuasioita, voit tietää, mistä sä tykkäät. Ja tietää esimerkiksi, että mikä on sun tämän hetken haaste. Onko sun haaste esimerkiksi puhelimella olo? Onko sulla joku asia, johon sä oot koukussa? Sun ei välttämättä tarvitse tehdä siellä mitään, johon sä oot koukussa. Jos sä oot TikTokin koukussa ja näin, niin kun sä tiedostat sen, niin se auttaa jo paljon. Koska aina ei myöskään tarvitse tehdä asioita mitään, ja enää tarvitse jaksaa tehdä. Mut, joo. Musta tuntuu, että tää alkaa olla tässä. Tää oli tosi pitkä. Tää oli pisin podcast tähän asti. Wow. Mut tää oli mun mielestä tosi hyvä. Tosi hyvä setti asiaa ja asioita. Ja musta tuntuu, että mä sain aika hyvin kerrottua just ne asiat, joita mä halusin ja mitä mulla on ollut mielessä podcastiin kertoa sit, kun mä sen teen. Nyt mä sen tein. Ja musta tuntuu, että vaikka mä siis kirjoitin noin silleen joku montako minuuttia ennen tämän aloitusta mä aloitin noiden teon, joku 5 minuuttia. Niin mä tein on tosi uutasten, siinä oli jotain. Mut mä lähdin tosi alkuun, tosi semmoseen mun mielestä aika hyvällä tyylillä lähteä tekemään sitä. Ja se on hyvä, että mä tunnistan sen, että mä oon ylpeä siitä. Ja toivottavasti tekin voitte olla ylpeitä itsestänne tänään tai tällä viikolla tai tässä kuussa, tänä vuonna, edes jossain yhdessä asiassa. Ja muistaa sen asian, koska aina tulee mokattua, mutta aina tulee onnistuttua myös asioissa. Ne yleensä menee aika tasan, 50-50. Joo. Se, että mä sanon, että pitäkää mielen positiivisena, niin se on helpommin sanottu kuin tehty tietenkin. Mutta aina te voitte yrittää. Ja aina sitä kannattaa yrittää. Koska yrittäminen ei sille vie sult mitään. Se, että sä jätät yrittämättä, vie sult paljon. Koska jos se sun yrittäminen olisikin onnistunut, niin kelaa sitä. Sä et onnistunut sen takia, koska sä et edes yrittänyt. Sillä, että sä olisit voinut onnistua. Parhaimmillaan sä olisit onnistunut jostain asiassa helpostikin, jos sä olisit vaan yrittänyt. Joten yritä. Mene, kokeile, lähde. Jos sulla on mahdollisuus johonkin, lähde kokeilemaan asiaa. Etenkin jos asia on semmoinen, jota sä et ole ennen kokeillut tai nähnyt tai mennyt tekemään tai kokenut tai näin, niin mene kokee se. Toki hiffaatte varmaan mitä asioita voin tarkoittaa näin. Joku tapahtuma tai näin esimerkiksi. Jos et saa kaveri, niin mene yksin. Se ei haittaa. Mä oon mennyt kans. Ja näin. Jos se on ihan täyttä paskaa, jos se oli ihan perseestä näin, niin se oli. Mut sä koit sen jo. Nyt sä tiedät, että se on perseestä ja paskaa ja näin. Ja että se ei ole hyvä. Sitten sä tiedät jatkos.
Mut jos sä et mene sinne, niin sä et voi tietää myös, mitä hyvää se voi olla. Koska mulle ei vieläkään itse asiassa tullut yhtäkään semmoista huonoa kokemusta, että mä oon päätynyt lähteä johonkin yksin, etenkin jos mä oon päätynyt lähteä johonkin yksin. Näin mä oon minnekään, johon mä oon lähtenyt kavereiden kanssa silleen, silleen, että mä en tiedä siitä mitään, mä oon vähän epävarma asiasta, mutta mä lähden kokeilemaan. Niin mä en ole ikinä tullut silleen ees takas, että se olisi ollut paskaa. Se on enemmänkin, niinku, aina mä oon yleensä vähintään tullut silleen, että niinku, että ainakin se on koettu, ja yleisimmin kyllä musta tuntuu, että niinku aina ne on jotain ihan äärettömän suuria ja hyviä kokemuksia, joista mä oon sitten jälkikäteen kiitollinen. Eiköhän tää voisi olla tässä. Kyllä mä sanoisin. Mä voisin mennä syömään tässä kohta. Sä voit tulla kertoa mulle, miten sulla menee. Tai voit olla tulla kertomatta. Tai voit olla kertomatta siis. Joo. Samaan aikaan mulla on ollut näissä vähän puutetta, että mitä mä näissä jauhaisin. Niin jos jollain noita asioita, etenkin josta tuntuu, että multa voisi olla mukavaa kuulla jutustelua, jotain näihin liittyen tai näin, niin laittakaa YouTube-kommentteihin, laittakaa sinne Spotifyn ajatuksia-osioon asia, josta te haluaisitte tai voisitte haluta tai niin kuulla. Tai jos te viitis sinne niin laittaa, niin voi laittaa mulle ihan jossain Snapchatissa viesteissä tai IGDM tai missä ikinä, vaikka sähköpostitse, jos siltä tuntuu. Jos joku laittaa sähköpostitse, niin tiedätkö. Wow. Koska se tarvii efforttia. Se, että laittaa sähköpostia. Mä en usko, että kukaan laittaa, mutta joo. Tosiaan, nyt mä oon venyttänyt tätä lopetustakin jo silleen yli 6 minuuttia. Niin musta tuntuu, että silleen aika voisi olla nytten hyvä lopetella. Mä olin tosiaan Nikolas Vuorio. Olen edelleen ja jatkossa. Ja olen jatkossa varmasti myös entistä varttuneempi ja kasvaneempi ja itsetietoisempi. Ja vähemmän itsekriittinen. Tää oli kans tosiaan Tai jotain podcast. Jos tykkäät, niin voit heittää yläpeukkua YouTubessa tai sitten antaa niitä tähtiä Spotifyssa. Niitä voi 5 antaa. Sitten voi Spotifyssa kanssa seurata, jos tätä tykkää. Ja voisi jakaa näistä jollain tasolla tykätä. Tai ainakin laittaa niihin johonkin suosikkeihin jaksoihin. Niitä jaksoja. En mä tiedä. Mä sain jotain Spotify-statseja, että Spotifysta tuli silleen, että moniko on niin nähnyt jollain sivulla podcasteissa laitessa mun podcastin. Ja mitä niin podcastia se on suositellut jengille. Ja kaksikin se, että se on suositellut sitten 5 podcastia Spotifyssa. 5 jaksoa, ei sitä ekaa. Niin miksi? Ja sitten että se oli joku päälle 1400 tai jotain tämmöistä. Tai enemmän. Ei näy siis niin monta kuuntelukertaa ole millään alustalla, mutta joo, ainoastaan ekat jaksot on molemmat ylittänyt 100 kuuntelut. Siis kaikissa muissa jaksoissa on alle 100 kuuntelukertaa. Ja joo, tai niinku näyttökertaa näin. Nyt on mulla aika laittaa tää pois ja lopettaa tää pöläytys. Eikä laitetaan video, niin mä sanon aikaisemmin laittaa pois, jos se siis on itsestään katkennut mihinkään. Ei ole katkennut. Mahtavaa. Hyvää työtä. Ja. Mä olin Nikolas Vuorio. Olen jatkos. Ja te olette ihan upeita ihmisiä. Te tiedätte sen kanssa itse toivottavasti. Jos ette tienneet, niin nyt vähän tiedätte. En siirryä sitä mikkiä. Mutta en sitä tehnyt. Toivottavasti te kuulette musta ja mä kuulen teistä vielä joskus taas joku päivä. Joo.
Näyttäkää rakkaat podcastille. Ja jos te kuuntelitte tähän saakka, niin laittakaa kommentteihin ja sinne ajatuksia ja boksiin taas semmonen sydän. Eli pienempi kuin 3. Kyllä te tiedätte, joku sydän vaan, niin mä tiedän, että olette kuunnellut tätä tähän saakka. Joo. Moikka! Ja kiitos taas.